tekemään piaili tossa tän kysym etsiliedessä nängin nyt on piton niin ana langar etsingop nangai soppi sun pisimanop kussaaradaan inikem uusitaan naisikkarop anukkoon kussaaradaan mennä kammalle ilavalle kammassa on hitto amma ukkoon kussaa ukkoon inassa tikkekki kammassa on hitto ammen hei etsiliedamatta idarfaal amma heikko ikanni ketsin takamut ukkoon am etsiliedassunnaarop tekitsengem etsilit ikaliartoa ummat pitanniarop onkanipkanaatsa kissaansittaqanarit maana yaili karsik amallaneri peeqai etsilitet ukun etsilialergaanni piton qissaansittaqaleritta konnuliam etsiliaataa sinileriarni ikkikkaan again